Moikka kaikki. Tänään avataan lisää näitä Brilliant Starsia ja yritetään metsästä Charizardia niin kuin eilen lupailtiikin. Lähdetään tästä ensimmäisestä, missä on Whimsicott. Energy, Tropius, Claydol, Morgrem, Magmar, Riolu, Pormi, Staryu, Arfablast, Rupis, Reverse ja Breloom. Tää tokan iso Arfin. Energy, Magma Basin, Crabdaunt, Ultra Ball, Clefairy, Bidoof, Electabuzz, Hawlucha, Kibble, Tuskulo Reverse, Seimin V-Star. Se on V-Star. Aika hieno kortti. Eka V-Star. Se on evolvoitu sen. Sitten sille V-Star-kortilla pitää evolvoida. Miten toinen pakko? Se on Seimin. Äsken Seimin V-Star. Lightning Energy, taas Magma Basin, Crabdaunt, taas Ultra Ball, Sneasel, Klink, Spirit Bomb, Axel, Impidimp, Provisize Ursivu VMAX on joku golden juttu, joka on Trainer Gallerista. Se on Rapistro. Se todellakin lähtee suosia. Nyt otetaan Top Loader. V-maksi. Tällainen gold. Siellä on kaksi hyvää korttia. Tämä oli vielä. Tämä
4. Tuu kaikki ajattelut sinne taakse. Water Energy. Hydrava. Se on tällainen aika hieno. Se on just tällainen hieno kortti, missä on tällaisia outoja värejä. Niin. Tropius. Cradle. Witcher. Trapinch. Castform. Thor. Eiku Thrawn. Shroomis. Perkiku Reverse. Garchomp. Hollow. Pelkkä Hollow. Joo. Hollow. Tätä. Charizard. Katsotaan se. Noin. Kako. Ja sitten kaikki on laitettu sinne. Sitten katsotaan mitä nyt tulee. Fire Energy. Choice Belt. Luxio. Hitmontop. Kujo. Sinx. Farfetch'd on taas tällainen hieno kortti. Se on just tollanen outo ja hieno. Hieno kortti. Execute. Grimer. Torterra joku reverse ja Wormadam. Tässä oli tämän päivän puolet. Shaymin V-Starri ja Rapid Strike Ursvu V-Maxi, joka on Trainer Gallerin kortti. Ja muistakaa, että 14.3. tulee Muti TVn synttärispesiaali, jossa se täyttää vuoden. Muistakaa tilata kanava ja moikka!